Jarno Halinen, Laukaa Äijälä, emolehmä karja. Noin 80 hehtaaria viljelyksessä, josta oli tänä vuonna reilu 10-15 hehtaaria viljalla ja kaikki myös vilja veittiin paaliin. Eka satoa nurmesta oli noin 60% ja tämän takia sitten päädyttiin myös viljan paalaamiseen. Sen lisäksi 3 viljatilalta kerättiin myös nurmea heidän nurmialoiltaan ja sen lisäksi vielä sitten muutama eläimiä poistamalla koitetaan sitten tuo kevät pyörittää niin, että päästään ilman katastrofeja sinne ensi kesään. Kaikki meidän tilan pellot on luomussa. Eläimet on tavanomaisessa tällä hetkellä. Tulevaisuus näyttää sitten, että miten jatketaan. Että tällä hetkellä ei ole varmuutta vielä siitä, että miten luomupellot ja tavanomaiset eläimet mahtuu samalle tilalle. Että siinä sitten, jos ei tuotteen hinta ole roimasti noussut, niin tulee se päätöksen paikka, että jatketaanko eläinten kanssa vai jatketaanko ilman. Vai mikä on se tulevaisuuden näkymä sitten tällä tilalla.